Kato, mennään ostaa lettuja. Markon farmin avattiin. Mennäänkö ostaa lettuja? Ei mennä mitään lettuja. Miksi ei Mä mennä? vedin jo whipped cream. En mä tiedä, puolet siitä purkista on meidän asfaltilla. Eeppinen piirustus. Mä inkluudaan sen tähän videoon. Näytä sormella, mihin kohtaan sä haluat se kuva. Tohon kohtaan, okei. Siinä on hieno piirustus. Hittaa gridi. Vedin nuohon. Ai, no älä ehkä. Täällä ei oo beach. Tämä. Eikö sä ota tota? Joo, mutta kun mä oon juonut sitä vähän liikaa. Ai jaha. Tää pitää kuvaa ääntä. Tuuks sä? Rauha. No en odota. Mä sanon, että odota vaan rauha. Aa. Siinä on hieno auto. Auto. S2. Minne sä menet tankille? Oisko vaikka ABB? Ok. Nöötteri. Mä tuun siihen ruutuun. Ei, ota kaks vaan. Joo vaan vittu. Eikö toi on vitun leveä ruutu? Näköjään. Jos me mennään pelaan. Vetten. Oisko toinen vaili? Tämmöille vailit on kyllä hyviä. Aika hyvä. Fortnite. Ui. Hyvä nivi. Okei, 4 euroa. Tän free kyllä pitäis nähdä. Siis se olisi kyllä hieno nähdä. Mä pistän pauselle, ellei tuu iso voittoa tai free spinniä. Full silakkarivi makselee parilla vaildilla. Yes. Mikä on 4? Mitä toi 4? No 4 free spinniä. Onks tää vaan free spinniä? Tohon tarvii saada jotain. Se kuu. Tää ei maksa mitään. Siis, Okei. oliko hyvä vapapeli? Hyvät vapapelit. Kiitos Veikkus, kiitos. No. Mut hei, tää oli parempi kuin edellinen. No oli. 10x massista. Haista vittu. Joo, hyvä alku. 3x tulos. Joo, jos nyt tulisi 3x. No. Ei, paljon näyttää. Still on. No. No. Olisi ollut juicy kop.
Ei huudeta. Noniin. Nyt tää maksaa. Tai sä. Ja täällä kasvaa ainoastaan ajatus, ei meitä ikuiseksi tehtykään. Päivä. Päivä. Toi vitu korve, että voi mikä vittu onkaan, niin se ei tohon ihan vitun pitkässä aika. Oli se, juu. Ajatellaan tässä nopea yhden roijalla. Yes. Aika herkku se tää nyt. Yes! Vittu! Helppo tuplave, no niin. Morotitko sä takaisin? Morotitko takaisin? Joo. Se pitää sut hengissä, pitää sut kasassa. Se soi silloin kun on aihetta iloon. Se sua seuraa niin kuin hai laivaa. Ja se virtaa sussa aina. Illalla nukahdat ja aamulla heräät. Mikä on se jokin, jolla itsesi keräät? Anna musiikin tehdä taikoi, missä ikinä se vaan soi. Tuo mieleen vanhoja aikoi, joten kädet yhteen ohoi. Rytmikko pistää kantoi, missä ikinä se vaan soi. Sanoiden elämän antoi, joten nosta sun jalkoi. Se vaanii sua, se ei jätä rauhaan. Et noin vain pääsekään siitä eroon. Se sua kiusaa, silti hellästi koskettaa. Ihan turha josta pakoon. Illalla nukahdat ja aamulla heräät. Mikä on se jokin, jolla itsesi keräät? Anna musiikin tehdä taikoi, missä ikinä se vaan soi.